Hei vaan ja tervetuloa osio ykköseen, suomen kielen oppiminen ja siihen liittyvät edellytykset. Ja tässä osiossa lähtökohtana voisi olla hyvä, että mietit millaisissa tilanteissa työskentelet ja millaisissa tilanteissa kohtaat maahanmuuttajataustaisia opiskelijoita. Ja se, että millaisia mahdollisuuksia, hyviä käytäntöjä olet kokenut jo työssäsi, tai kenties millaisia hyviä käytäntöjä tai haasteita kohtaat työssäsi. Minkälaisten kysymysten ympärillä ajatuksesi pyörii ja minkälaisten haasteiden keskellä olet siellä työsi ohjaus- ja opetustyösi arjessa? Oletko pohtinut niitä arjen kohtaamisia, kun kohtaat ja vuorovaikutat maahanmuuttajataustaisen opiskelijan kanssa? Ja oletko miettinyt, mitä tämmöinen uuteen kulttuuriin ja kieleen sopeutuminen voi sinun opiskelijan näkökulmasta tarkoittaa? Minkälaisista asioista silloin voi olla kysymys? Ja ihan sitten myös tärkeä näkökulma, että minkälaista sinun mielestä on arvostava vuorovaikutus oppimaan oppimisessa ja sitten myös ihan suomen kielen oppimisessa. Kaikki nämä ammatillisen koulutuksen toimintaympäristöt näyttäytyy hyvinkin monipuolisena ja rikkaana, värikkäänä kokonaisuutena, jos sitä mietitään, miten maahanmuuttajataustainen opiskelija suomen kieltä sitten voisi oppia ja suomen kielen taitoa tehostaa. Suomen kielen oppimisessa on tärkeää tämä nimenomaan nyt sitten tämä kielitietoisuus. Ja suomen kielen oppiminen on edellytys maahanmuuttajien kotoutumiselle sekä ylipäätään menestymiselle opinnossa, työllistymisessä, ylipäätään työelämässä. Varmaan me kaikki nämä seikat tunnistamme hyvinkin. Ja siksipä onkin hyvä muistaa, että maahanmuuttaja taustaiselle opiskelijalle suomen kieli on samanaikaisesti sekä opiskelun kohde että myös opiskelun väline. Ja siinä mielessä onkin kysymys aika vaativasta kokonaisuudesta. Mikä merkitys suomen kielellä sitten maahanmuuttajalle tässä kohtaa on? Ja jotta kielen keskeinen merkitys oppimisessa otetaan opiskelun arjessa ihan riittävällä tasolla huomioon, olisi sinun opetuksesi ja ohjauksesi hyvä olla kielitietoista. Ja kielitietoisessa ohjauksessa ja opetuksessa keskustellaan juuri myös kieliin ja kieliyhteisöihin kohdistuvista ilmiöistä, näkökulmista ja myös asenteista. Siellä tavalla on tärkeää miettiä sitä omaa kielitietoista ohjausta, miten sen koet ja miten sen näet. Kielitietoisessa opetuksessa ymmärretään myös se, että jokaisella oppiaineella, jokaisella opeteltavalla asialla on oma kielensä, tekstikäytäntönsä ja käsitteistönsä. Eli aika tämmöisestä monimutkaisesta ja monialaisesta kokonaisuudesta on tällöin kysymys. Ja näistä lähtökohdista onkin tärkeää ajatella ja tärkeää huomioida opetuksessasi, että se ammatillinen käsitteistö saattaakin olla maahanmuuttajataustaiselle opiskelijalle aika haastavaa ja monta kertaa aika vaikeasti ymmärrettävää. Ja niinpä siinä on tärkeää olla opettajan tukena ja apuna aukaisemassa niitä ammatillisesti haastavalta tuntuvia käsitteistöjä. Mitä ne tarkoittavat ja miten maahanmuuttajataustainen opiskelija voi ne ymmärtää. Kielitaito onkin avain oppimisessa ja on hyvä huomioida, että maahanmuuttajataustaiset opiskelijat totta kai ovat myös keskenään hyvin erilaisia oppijoita, kuten me kaikki olemme. Opiskelijalla voi olla vaihtelevan pituinen suhde ylipäätään Suomeen ja suomen kieleen. Ja opiskelijat voivat olla Suomessa syntyneitä tai sitten vain aika lyhyen aikaa täällä asuneita. Näillä on merkitystä.
Tai opiskelijat ovat voineet opiskella Suomessa tai jo lähtömaassaan. Eli ihan ne opiskeluvalmiudet, opiskelu ylipäätään, niin siinä voi olla hyvinkin paljon eroavaisuuksia. Miten paljon opiskelija on voinut sitten jo opiskella kieltä? Toisaalta monien koulunkäynti on saattanut jäädä vaiheeseen tai se voi olla hyvinkin vähäistä ja hyvinkin erilaista, mitä me ehkä saatamme koulunkäynnin ymmärtää. Ja oppimiseen liittyvät käsitykset sekä opetuksen tavoitteet ja menetelmät on saattanut siellä lähtömaassa olla hyvinkin toisenlaisia kuin täällä meillä Suomessa. Ja tämä onkin tosi tärkeä näkökulma, että me ymmärrämme se, että mitä on se oppimiseen liittyvä käsite ja käsitys siellä sitten sillä maahanmuuttajataustaisella opiskelijalla. Ja miten nämä tavoitteet, jotka meillä täällä on, ja menetelmät sitten suhtautuvat ja menevät jotenkin ajattelun ja ymmärryksen tasolla yhteen. Mistä on kysymys? Suomen kielen oppimisen edistymiseen vaikuttavia tekijöitä on tietysti myös oppijan ne omat itselleen asettamat tavoitteet sekä sitten häneen kohdistetut kielitaitovaatimukset. Nythän ympärillä oleva yhteiskunta ja työelämä jo aika paljon esittää vaatimuksia, että suomen kielen taidon pitäisi olla aika hyvä, jotta maahanmuuttajataustainen oppija työllistyisi ja jotta hänellä olisi paremmat mahdollisuudet pärjätä työmarkkinoilla ja työelämässä. Ja on myös tutkittu, että toisen kielen omaksumista tulee myös oman äidinkielen tukee myös oman äidinkielen hallinta. Et jos sä hallitset omaa äidinkieltä hyvin, niin myös se yleensä ennustaa sitä, että myös sun on helpompi oppia ja omaksua jotain muuta kieltä. Kielitaitoa on myös tarkasteltu tällaisen nelikenttämallin mukaisesti, eli neljä eri osa-aluetta vaikuttaa siihen, miten kielitaito voidaan ymmärtää ja mihin se perustuu. Kielitieto ja sanasto ovatkin niin kuin näiden neljän osa-alueen sisällä. Eli kuullun ymmärtäminen on tärkeä osa-alue, miten me ymmärrämme kuultua kieltä, miten me sitä puhumme, miten me rohkaisemme sitä puhumaan ja uskallamme puhua. Ja miten sitten ymmärrämme sitä kieltä silloin, kun sitä luemme, eli luetun ymmärtäminen. Ja sitten vielä, miten me osaamme kirjoittaa sitä sanastoa, sitä kyseistä kieltä. Eli aika isoista elementeistä koostuu kielitaito. Ja aika isojen osioiden kokonaisuus on se perusta, jolle kielitaito voidaan ymmärtää rakentumaan. Suomen kielelle ominaista sitten vielä on seuraavia seikkoja, eli sanapaino alkutavulla on tyypillistä suomen kielellä. Että kaikkien meidän sanojen alkutavulla on ihan selkeästi sanapaino. Sitten myös synteettisyys on sellainen piirre, jossa johdin ja tunnus, taivutus ja liite kuvaa tätä kielen synteettisyyttä. Sitten suomen kielessä on vokaalisointu, ei etu- ja takavokaaleja samassa sanassa. Tämäkin on tyypillistä, jota ei kaikissa kielissä ole. Sitten meillä on myös astevaihtelua, koon, peen ja teen vaihtelua sanavartaloissa. Ja niistä tästä esimerkkinä vaikkapa koppa, kopan. Siellä tulee astevaihtelu tuon peen kanssa, konsonantin kanssa. Sitten äänteiden kestoasteissa on eroavaisuuksia. Voi olla haasteellista erottaa sanoja muta, mutta, muuta, mutaa. Tai sitten tuli, tuuli, tulli. Et aika haastavia ovat nämä kestoasteet äänteissä. Miten maahanmuuttajataustainen opiskelija ne hahmottaa, miten hän kuulee.
Sitten suomen kielelle on usein myös tyypillistä melko pitkät sanahahmot. Meillä on pitkiä sanoja, mutta myös meidän kieleen kuuluu toisinaan aika pitkiä yhdyssanoja, jotka voivat olla aika haasteellisia hahmottaa. Sitten meillä on aika paljon informaatioita suomen kielen päätteissä ja liitteissä. Ja suomen kielen päätteiden ja liitteiden hahmottaminen ja ymmärtäminen kielen merkityksen näkökulmasta onkin tärkeää. Onko se koulussa vai koulusta vai kouluun? Ja näillä merkityksillä on aika iso ero sitten, kun niitä tarkastellaan puhutussa kielessä tai ylipäätään kielen oppimisessa. Sitten meidän suomen kielen sanastossa on aika vähän yhteisiä, sellaisia yleisiä yhteisiä kansainvälisiä sanoja, joka voisi helpottaa sitä kielen oppimista. Sitten on hyvä tarkastella suomen kielen oppimista sen nimenomaan lähtökielen näkökulmasta. Ja tällä tarkoitetaan näitä seuraavia elementtejä. Eli on hyvä, että ymmärrät sen, että kirjain ja äänen vastaavuus voi helpottaa just tämmöisen mekaanisen lukutaidon oppimista. Eli meillähän on suomen kielessä aika hyvin se kirjoitettu teksti lausutaan niin kuin se luetaan. Sitten ääntämistä voi helpottaa vokaalivoittoisuus. No, tietysti se voi myös jollekin olla haaste, mutta jollekin se voi olla hyvä asia. Ja sitä kyllä yleensä ehkä opiskelijat aika hyvin hahmottaa tämän vokaalivoittoisuuden suomen kielessä. Ja se on heistä usein aika hauskaakin, että meidän kielessä on näin paljon vokaaleita. Pitkä sanaisuus, niin kuin tuossa jo edellä taisin mainitakin, on aika haasteellinen piirre suomen kielessä. Eli meidän jotkut sanat on aika pitkiä. Sitten kun sanat on pitkiä ja lauseet rakentuu tietyllä tavalla, voi johtaa siihen, että syntyykin tämmöisiä muistamiseen liittyviä haasteita. Ja sitten vielä tietenkin tuo, joka on todella tärkeä opettajan ymmärtää, on nämä semanttiset haasteet. Eli se, että ymmärtääkö opiskelija, maahanmuuttajataustainen opiskelija oikeasti ne sanojen merkitykset. Ja tästä nyt esimerkiksi hyvä tavallaan esimerkki on nämä ammattispesifit käsitteet, jotka monesti on aika vaikeita myös kantaväestölle ymmärtää, mitä ne tarkoittaa. Niin ne voi olla hyvinkin haasteellisia maahanmuuttajataustaiselle opiskelijalle. Haastavia on myös tai hankalia kaksoiskonsonantit ja pitkät vokaalit nimenomaan erottaa, mistä on kysymys. Onko meri vai meeri? Ja onko kokki? Että siinä on kaksi koota vai kirjoitetaanko se? Kirjoittaako opiskelija siihen vain yhden koon? Puhuttu suomen kieli versus kirjakieli on meillekin hyvin erilaista. Ja tästä seuraa se, että siinä on aika iso ero, miten me puhutaan suomen kieltä ja miten sitten kirjakielessä me ilmaisemme sanat ja rakennamme lauseet. Äänteiden kesto voi olla haastavaa joillekin opiskelijoista. Tätä on tutkittu, että aika usein venäläiset saattaa kokea äänteiden keston vaikeana suomen kielessä. Ja sitten taas kaukoaasialaisille, kuten kiinalaisille ja vietnamilaisille opiskelijoille, voi olla haasteena meidän sanojen pituus ja monitavuisuus. Äänenrakenteen näkökulmasta kauimpana niin kuin suomen kielestä kuitenkin sitten tutkimusten mukaan on arabian kieli, jossa arabia on konsonanttipohjainen kieli. Eikö olekin aika mielenkiintoista pohtia tätä kieltä ja kielen oppimista tämän lähtökielen näkökulmasta? Mitkä asiat voi olla merkityksellisiä, kun mietitään, miten uutta kieltä voit oppia? Ja miten suomen kieltä voit oppia? No sitten suomen kielen oppimiseen voi vaikuttaa myös lähtökieli, se, että minkälainen vaikutus sillä lähtökielellä nimenomaan on suomen kielen oppimiseen. Tuo edeltävä diakin oikeastaan hieman tätä sivusi.
Ja ylipäätään voidaan todeta, että suomen kielen oppiminen on helpompaa, jos tämä meidän kirjainjärjestelmä on opiskelijalle tuttua. Ja tästä nyt tietysti semmoinen hyvä esimerkki on viron kieli, jossa sitten sanakin vielä kuulostaa samalta, mutta usein kyllä sitten sanoilla voi olla eri merkitys. Mutta kuitenkin se, että se kirjainjärjestelmä on tuttua. Aiempi kokemus kielen opiskelusta vaikuttaa ilman muuta uuden oppimiseen, että jos se aiempi kielen oppimiskokemus on jollakin tavalla myönteinen tai opiskelija on kokenut sen aika helppona, niin todennäköisesti hän oppii myös uutta kieltä semmoisessa myönteisellä asenteella ja voi olla, että se ei ole hänelle niin vaikeaa. Sitten eri kulttuurit omaa erilaisia mieltymyksiä, että kirjallisen viestinnän perinne on hyvinkin vahvaa tuolla Venäjällä ja sitten taas tämmöinen kommunikatiivinen kielitaito on vahvaa Turkissa. Tuossa vielä sitten sinulle tuollainen linkki, jossa voit tutustua näihin suomen kielen oppimiseen vaikuttaviin ilmiöihin ja nimenomaan näkökulmiin, mitä sitten tämä lähtömaa ja aiemmat kokemukset, miten ne voi näyttäytyä. No sitten suomen kielen puhumisen rohkeudesta ja taidosta on tärkeää, että opettaja herättäisi opiskelijalle sen kiinnostuksen suomen kieltä kohtaan ja että voisit auttaa opiskelijaa kielen oppimisessa. Nimenomaan sillä tavalla, että hän rohkaistuu käyttämään tätä meidän kieltä ja että jotta hän rohkaistuu käyttämään suomen kieltä, se voi tarvita juuri huomiosi kiinnittämistä niihin pedagogisiin menetelmiin, joita käytät opetuksessasi ja ohjauksessasi. Rohkeus on usein myös kasvaa asteittain, että ensin voi tuntua, että opiskelija on hirveän ujo tai arka käyttämään, mutta pikkuhiljaa semmoisessa hyvässä oppimisilmapiirissä ja turvallisessa oppimisilmapiirissä se vahvistuu ja pikkuhiljaa kiinnostus suomen kieleen opiskelijalla vahvistuu ja kasvaa. Eli inspiroi ja kannusta opiskelijaasi puhumaan suomen kieltä. Ohjatut oppimistilanteet sekä toiminnalliset menetelmät soveltuu aika usein hyvin kielenopetukseen. Voit ottaa käyttöön pelejä, toiminnallisia tehtäviä, jossa sitten voit hyvin opettaa samalla sanastoa ja esimerkiksi ammatillisia käsitteitä ja rakenteita. Pelit on usein hyvin mieluisia opiskelijoille ja pelejä voi myös sitten toteuttaa pienryhmissä tai miksei myös sitten ihan yksilöllisesti. Mutta tärkeää on pyrkiä luomaan monipuolisia mielekkäitä. Ylipäätään tämmöisiä vuorovaikutustilanteita, jossa se kynnys olisi mahdollisimman matala, että opiskelija uskaltaa puhua suomen kieltä, uskaltaa käyttää kieltä ja että hän saisi onnistumisen kokemuksia. Ja myöskin se on tärkeää, että valitset sellaisia tehtäviä ja oppimismateriaalia, jotka innostaa opiskelijoita siihen kielen tuottamiseen, puhumiseen ja kokeilevaan sanaston käyttämiseen. Ja tätä kautta niitä onnistumisen elämyksiä myös mahdollistuu opiskelijallesi. Ja useinhan menee sillä tavalla, että mitä enemmän sun ryhmä tai yksittäinen opiskelija saa onnistumisen kokemuksia, niin sitä enemmän se kiinnostus suomen kieleen kasvaa ja sitten myös semmoinen itseluottamus ja se itsetunto, että kyllä minä opin ja minä osaan, niin vahvistuu. Itsensä ilmaiseminen on kuitenkin hyvin tärkeää kielen opettamisessa ja oppimisessa, että jos me emme pysty ilmaisemaan itseämme, ollaan aika äkkiä melko haasteellisessa tilanteessa ja ikään kuin pussissa, että miten tästä eteenpäin. Toiminnallisuus ja oppiminen on kyllä usein semmoinen hieno vahvuus ja usein ihan semmoinen ilo oppimisessa, että opetuksessa on kiva, jos voit huomioida tämmöisiä toiminnallisia tapoja, ryhmässä työskentelyä, yhdessä tutkimista,
kokeilevaa toimintaa, kokeilevaa oppimista. Hyvin monimuotoisia on nämä toiminnalliset oppimisen menetelmät, joita varmasti jo käytätkin. Suomen kielen puhumisen opetuksessa on hyvä eriyttää joskus toimintaa, eli tehdä pienryhmiä tai toteuttaa jotakin oppimista parin avulla, että muodostetaankin pareja. Ja ylipäätään se, että käytät mahdollisimman monipuolisesti erilaisia menetelmiä ja toimintatapoja ihan ryhmädynamiikkaakin kuljettaessasi. Ja opiskelumenetelmien valitseminen opiskelijoiden tarpeisiin ja siihen, minkä ikäisiä he myös ovat, niin voi olla merkityksellistä. Myös sillä kulttuurisella taustalla voi olla merkitystä. Tuossa jo vähän sivusimmekin sitä, kun mietittiin, että miltä suomen kielen opettelu eli eri kulttuurimaista tuntuu ja voi tuntua. Onko se vieraan tuntuista tai vaikeaa vai onko se tutun tuntuista ja helppoa. On tärkeää, että valitsit sellaisia ohjaus- ja opetusmenetelmiä, joissa kuitenkin huomioit opiskelijan tarpeita ja juuri sitä ikäkontekstia. Onko kyseessä nuori vai onko kyseessä aikuisopiskelija? Ja sitten kun opetat ja ohjaat, niin on hyvä, että olet tietoinen opettaessasi suomen kielen rakenteista ja ominaispiirteistä, että käytät niitä ja jotenkin huomioit niitä omassa puheilmaisussasi. Et jos on hyvin vaikeita ja pitkiä sanoja, sanahahmoja, niin lausut ja tuot ilmaiset ne hitaasti ja riittävällä tempolla niin, että opiskelija voi kuulla ja ymmärtää sen sanan paremmin. Ja näin ollen juuri tätä kautta kiinnität huomiota suomen kielen rakenteisiin opettaessasi, jotka on usein kuitenkin aika vaikeita maahanmuuttajataustaiselle opiskelijalle. Voit myös tarjota puheessasi esimerkkejä, ja onkin tosi tärkeää, että tarjoat esimerkkejä monikkomuodoista, partitiiveistä, genitiiveistä sekä muista sijamuodoista, koska usein sanan perussana saattaa muuntautua aika paljonkin, kun siihen liitetään esimerkiksi genitiivi tai sijamuoto. No, inklusiivisessa koulutuksessa suomenkielisen vertaisryhmän merkitys on myös omalla tavallaan hyvinkin tärkeä. Ja tätä onkin tärkeää miettiä, että miten tämmöiset innostavat puhumisen harjoittelun mahdollisuudet sitten toteutuisi siellä arjessa ja että me mahdollistaisimme sellaisia oppimistilanteita, että siellä olisi kiva ja innostava myös uskaltaa puhua. Se, että harjoitellaan suomen kieltä ja harjoitellaan puhetaitoa, on tosi tärkeä ja vertaisryhmä voi tarjota siihen kivan mahdollisuuden. Silloin myös hiljaisemmatkin opiskelijat, jotka ujostelevat alkuun, niin saattavat rohkaistua jo sitten paremmin uskaltaa käyttää kieltä ja tulla mukaan. Pienryhmässä voi olla helpompi tulla mukaan kuin sitten taas isommassa ryhmässä. Kuitenkin niin se on tärkeää, että opiskelija saa niitä paikkoja, aikaa ja tilaa harjoitella ja käyttää kieltä. Ja voit jakaa opiskelijaryhmäsi eri tilanteissa eri tavalla. Ja varmasti näin käytätkin. Eriytät opetuksessa ryhmää, teet pienryhmiä tai teet pareja. Tässä on hyvin tärkeää sellainen ryhmädynamiikan tuntemus ja toimintatavat, jolla opettaja voi opetusta ja pedagogisia toimintamahdollisuuksia käyttää ja hyödyntää opiskelijalähtöisesti. Puhutaan myös tämmöistä lähikehityksen teoriasta, joka siis tarkoittaa sitä, että osaavampi opiskelija voi toimia myös oppimisen tukena, ikään kuin tämmöisenä apuohjaajana tai opettajana. Ja nämä tukirakenteiden luominen oppimisessa onkin aika tärkeää,
Ja toivottavasti oletkin ehkä jo käyttänyt opiskelijaa, joka on jo osaavampi, niin sitten sellaisten opiskelijoiden tukena, jotka vasta harjoittelevat kyseistä taitoa. Oppiaineiden opetuksen integrointi on hieno mahdollisuus ja ammatillisen koulutuksen kentällä näistä varmasti tiedätkin paljon hyviä esimerkkejä tai itse jo sovellatkin käytäntöön. Ne avaavat ihan uudenlaisia pedagogisia mahdollisuuksia kehittää opetustoimintaa ja kehittää opettajien yhteistyötä oppimisen tehostamiseksi ja parantamiseksi. No sitten kannustava ja kuuntelemisen ja puhumisen harjoittelu on hyvin tärkeää. Siitäkin jo mainitsin tuolla aiemmin, mutta kuitenkin pyrin mahdollistamaan oppimisen iloa tuottavia tilanteita, jossa sitten oikeasti keskityttäisiin kuuntelemiseen, opeteltaisiin kuuntelemisen taitoa. Kuuntelemisen taito on hurjan tärkeä, kun opetellaan uutta kieltä. Ja silloin on tärkeää oppia kuuntelemaan alkukirjainten tilanne. Kuulenko sanan alkukirjaimen, mikä se on? Miten rytmitän tavua? Kuulenko tavun rytmityksen sanassa tai sanoissa? Ja miltä eri sanat maistuvat? Meillähän on suomen kielessä hyvin veikeitä sanoja, jotka saattaa tuntua aika hassultakin. Jos ajatellaan vaikka esimerkiksi sanaa yö. Ja ylipäätään sanoja, joissa vokaalit aika vaihtelevasti on liitettynä toisiinsa. Se, että kuulet ja opiskelija kuuntelee ääniä, äänteitä ja tekee niitä, on myös tärkeää ja niitä voi harjoitella. Se, että me kuunnellaan toista ja että opiskelija kuuntelee toista, on tärkeää. Että siihen on mahdollisuus keskittyä. On tärkeää keskittyä toimintaohjeiden kuunteluun ja on tärkeää harjoitella ja antaa tämmöiselle toiminnalle aikaa ja tilaa. Sitten voi tietysti käyttää ihan tietoisestikin kysymystehtäviä, arvaustehtäviä. Piirtäminen kuvailun perusteella voi olla sellainen innostava juttu, että käytät kuvaa tai piirtämistä, jossa sitten opiskelija voi ikään kuin arvata, mitä siitä on syntymässä. Ja kannustaa taas sitten sen kautta siihen puhumisen harjoitteluun. Myöskin sitten ammatillisen koulutuksen kentällä ammattilehdet voi olla erittäin hyviä sana niin kuin lähteitä, josta sitten päästään ammattisanojen lähteille ja sieltä tunnistamaan tuttuja tai vähemmän tuttuja sanahahmoja, kirjaimia ja kehittää niistä sitten lauseita ja ylipäätään tunnistaa niitä sanoja, ammattisanoja, jotka siellä kyseisessä tekstissä sitten on nähtävissä. No miten sitten puheen sujuvuus ja tarkkuus, miten se syntyy? Sujuvuudessa sanotaan, että puheen nopeus, tauot, toistot ja uudelleen aloitukset liittyy tähän. Se, miten todellakin me tauotamme puhetta, miten nopeasti, nopeatempoisesti me puhumme. Mutta tällaista kielen sujuvuutta voi oppia sekä tiedostetusti, että me kiinnitetään siihen tiedostetusti huomiota, tai sitten vähän vähemmän tiedostetusti. Että nämä molemmat liittyy kielen sujuvuuden oppimiseen. Kuitenkin niin, että se sujuvuus lisääntyy automaatioprosessin avulla. Mitä enemmän me on sitä harjoiteltu, niin sitten sen automaattisemmaksi se tulee. Mutta että tähän tarvitaan tietysti paljon toistoja, paljon mahdollisuuksia harjoitella, tehdä niitä toistoja, jotta sitten tämä automaatiotaso saavutetaan. Positiivinen palaute ja kannustus on erinomaista, jos vaan pystyt sitä liittämään siihen arjen opetukseen ja toimintaasi ryhmien kanssa. Se, että annat positiivista palautetta ja kannustusta, kannustat opiskelijaa, on
äärimmäisen tärkeää. Ja se, että mahdollistat opiskelijoillesi myös niitä onnistumisen kokemuksia ja iloa oppimiseen, kannustaa ja motivoi harjoittelemaan ja oppimaan lisää. Mutta kuitenkin niin, että ne tavoitteet etenee askel askeleelta, että ei oteta liian suuria tavoitteita kerralla, vaan sillä tavalla opiskelijalähtöisesti ja järkevästi suunnitellen. No, suomen kielen puhumisen taidosta ja puhumisen taidon karttumisesta, jos sitä ajatellaan ammatillisten oppimisympäristöjen näkökulmasta, niin puhelma sen tarkkuus ilmenee usein rakenteiden hallintana. Eli juuri sillä tavalla, että miten täsmällisesti me osataan ilmaista asioita. Ja sillähän on merkitystä aika paljonkin, sitten jos mietitään, että miten me ammatillisissa oppimisympäristöissä vuorovaikutamme. Kuinka tarkkaa ja tiedostettua on se meidän kielellinen hallinta ja kielellinen ilmaisu. Ja näin ollen se onkin se tarkkuus just semmoista tiedostettua oppimista ja osaamista. Opetuksella ja ohjauksella on puheilmaisen tarkkuuden kehittämisessä merkittävä rooli. Se, että miten ammattialojen käsitesanastot, miten ne on opiskelija ymmärtänyt, miten ne on toisaalta opettaja pystynyt avaamaan niin, että se oikeasti saavuttaa jo tämmöistä kielitaidon tasoa ja kielitietoisuuden tasoa. Eri ammattialojen työtehtävät on myös erilaisia nimenomaan tämän tarkkuuden vaatimuksen näkökulmasta. Jokaisella ammattialalla varmasti on tarkkuuden vaatimukset ja tietyt tasot, mutta on ammattialoja, joissa aika paljon saatetaan käyttää juuri käsitteitä ja käsitteitä, jotka voi olla vaikean tuntuisia. Mutta on tärkeää, että näitä asioita opitaan ja opitaan ilmaisemaan asioita ja varioimaan suomen kieltä mahdollisimman monipuolisesti. Siitä riippuen, minkälaisessa tilanteessa me sitten tätä kieltä käytämme. Ja tämä korostuu kyllä ammatillisessa toiminnassa ja työtehtävissä ja ylipäätään tämmöisissä sosiaalisissa tilanteissa, joita sitten meidän opiskelijat kohtaa tuolla työelämässä esimerkiksi. Mutta nämä on sillä tavalla hienoja asioita, että nämä kuitenkin kehittyy koko ajan, kun niitä harjoitellaan. Ja että opiskelijalla on mahdollisuus harjoitella erilaisissa sosiaalisissa tilanteissa ja ammatillisissa toimintaympäristöissä kieltä on äärettömän tärkeää. Ja näin ollen onkin hyvä, että opettajana mietit myös näitä lähikehityksen liittyviä asioita siten, että sun antamasi tehtävät olisi sellaisia, että ne juuri toimisi ja osuisi siihen lähikehityksen vyöhykkeellä, jolloin se kieli ja kielen oppiminen on kaikista tehokkainta tai kaikista tavoitteellisempaa. Se, että ne tehtävät on juuri siinä lähikehityksen ylävyöhykkeellä, on merkityksellistä, miten motivoivana ja miten haastavana opiskelija sitten uuden asian kielen oppimisessa kokee. Tällaisia asioita kävimme läpi ja toivottavasti sait itsellesi miettimisen näkökulmia ja joitakin asioita, joita voit vaikkapa pohtia omaan opetukseesi.